Olit oikein reipas, kun äsken tarkastimme hampaasi. Hammaspeikkoja ei näkynyt maassa eikä puussa eikä tietenkään suussa. Oliko sinulla jo syntymäpäivät? Minä olen vasta vuoden vanha ja minulla on yksi pieni hammas. Pieni hammas, suuri sielu. Olet kasvattanut jo yhden hampaan. Siitä se hampaiden hoito alkaa. Ja ette kannata sanoa aina, että aikainen tipu hammasharjan nappaa. Siksi minä aina aina varhain heränkin ja kipaisen hampaan pesulle. Hienoa. Aamuharjaus onkin tärkeä juttu. Pesetkös hampaasi myös illalla? Totta kai. Isä koko kanssa marssimme hyvässä järjestyksessä harjaamaan hammasta koko kennollinen. Meitä on 12 tipua ja meillä on jokaisella yksi pieni hammas. Pääsi Raikalla, jolla on jo kohta 3 hammasta. Sehän on melkein kuin hammastarha. No niin on, ja sinullakin on kohta kuule hammastarha, kun vähän tässä aikaa kuluu. No onko teillä kotona käytössä ne ksylitolipastillit? Anteeksi, mitkä? En oikein ymmärrä. Minulla on nuori ymmärrys vielä. No ne on niitä hyvänmakuisia pastilleja, jotka pitää hampaat terveinä. Odotas kun mietin. Ensin syömme kauraryynejä. Ja sitten maitoa ja lopuksi vielä hippunelomanaa. No nyt minä muistan. On meillä niitä. Aina kun on syöty, niin äitikan antaa vielä pastillin ja sanoo. Tässä teille kaikille näille puhkeellisalit. Tervettä päivää kaikille tippaseni. Ja sitten on alamme kaikkia yksitellen. Paitsi Raikkaa, joka on juossut ylös leikkimään. Niin, Raikka on jo lähtenyt tantereille sit leikkimään. Hampaahoitotavat teillä kotona on oikein hyvällä mallilla. Vielä kun muistat, että vesi on paras janojuoma, niin hammaspeikko ei tee reikiä sinun hampaisiisi. Niin se kun aina sanoo. Hyvät tavat, loistava tulevaisuus. Näin on. Ja nyt olisi sulla mahdollisuus saada maistiaisiksi ihan uutta ksylitol-makua. Ihan uusi pastilli tullut markkinoille. Haluatko maistaa? Totta kai. Noin, ole hyvä. Kiitos. Tämähän on hyvä. Eikö se ole hyvän makuinen? Kyllä niitä kannattaa käyttää. Ja tietysti kun oli hammastarkastus, saat hammasharjan. Ole hyvä. Ja sitten vielä tietty tarra. No. Kaikki oli ihan kunnossa siellä hampaissa ja suussa, että tavataan sitten vuoden päästä. Näkemisen hampastani. Pitäkää huolta toisistanne. Tervettärit. Hei, vitsi. No hei Janne Santeri. Pesetkö sinä aamulla ja illalla hampaat? Minähän arjaan hampaat iltaisin. Kaikkien pitäisi pestä sekä aamulla ja illalla hampaat. Miksi et sinä aamuisin pese? En ehdi. Haittaako se? No sinulla on ihan upouusia pysyviä hampaita ja ne tarvitsee sitä hammastahnassa olevaa fluoria pysyäkseen vahvoina ja voimakkaina. Mitäs jos aamulla kun peset naaman ja kädet, niin pesisit hampaat saman tien? Niin kuin yhden pysähdyksen taktiikalla. Aivan niin. Olen lukenut, että jos 6-vuotiaalla on reikä 1,5 hampaissa, niin todennäköisesti 40 ikävuoteen mennessä hän on käynyt 150 kertaa paikkauksessa. No olet aivan oikeassa. Vaihtoehtojahan on 2. Joko hoitaa kotona hyvin hampaita hammasharjalla ja hammastahnalla ja ksylitolilla, tai sitten hammaslääkäri hoitaa niitä hampaita poralla. Ksylitoli on suomalainen keksintö. Koivusta valmistettu sokerialkoholi, joka ei ole sokeri. Nykyään sitä valmistetaan myös maissista. Onpa sinulla paljon tietoa ksylitolista. Niin ja paljon muustakin. Terapeuttini sanoo, että olen ylisuorittaja. Suuhygienisti kertoo, että ksylitol katkaisee happohyökkäyksen, estää hampaita raikintumasta ja vähentää plakin määrää. Se korjaa jo alkaneita kiilevaurioita, auttaa kuivasta suusta kärsiviä lisäämällä syljen määrää ja vähentää merkittävästi kariaksen tarttumista äidiltä lapselle. Onpa sinulla valtavan hyvä muisti. Ja sinulla on ehjät ja puhtaat hampaat. Hoida niitä hyvin ja nähdään sitten, kun olet ekaluokalla. Terve sitten. Nähdään, jos ei näkö mene. Vitsi.
Tarkastuksessa hammaslääkäri löysi hampaistasi alkavia reikiä ja sen takia istut tässä hammashoitajan vastaanotolla nyt. Siis onks mun legoissa alkavia reikiä? Niitä oli kuule yhteensä 8 alkavaa. Ja ootko sä muistanut pestä säännöllisesti hampaat? No en mä aina hittain muista. Mä käyn koulun bänditreeneissä ja uintiharkoissa. Sit se vaan jää. Niin, tärkeintähän hampaiden hoidossa on tietysti se aamu- ja iltaharjaus, niin kuin tiedät. Ja sitten muista niissä harkoissakin juoda sitten ainoastaan vettä. No, mulla on yleensä mukana kokista joku muu limppari, koska kaikilla muillakin on sellaisia. Niin se on nykyään vähän, että sitä tuppaa kaikilla olemaan niitä happamia ja makeita juomia. Mutta koska nyt on kyse sun omista hampaista, niin jätä ne happamat juomat ihan vaan kertaa viikossa. Ja muuten käytät vaan vettä. Mä yritän. Auttaako toi purkka, jos unohtuu hampaiden pesu? No purkka sinällänsä ei koskaan korvaa sitä hampaiden harjausta. Jos jatkat niin, että se harjaus unohtuu, niin silloin käy niin, että puolen vuoden päästä ne alkavat reijät on paikattavassa kunnossa. Mutta silloin kun ksylitolia käyttää säännöllisesti ruokailun jälkeen, niin silloin se on oikeasti ihmeaine. 2 kertaa päivässä hampaiden harjaus fluoritahnalla ja sitten ne herkut vain kertaa viikossa. Ja ksylitolin käyttö säännöllisesti sekä hammaslanka iltasi. Voi kun vaikeeta. Mun mielestä se purkka on ihan jees. Joo, niin se kotihoito on ainoa hoito, millä sä pystyt niitä hampaita hoitaa. Se, mitä me täällä hammashoitolassa tehdään, niin se on sitten korjaavaa hoitoa. Joku asia on mennyt kotihoidossa pieleen. Siis jotain lankaa. Johonko mä virkkaan tai jotain yhtä ällöä? No ei ihan sellaista, että se on hyvin kätevä värkki se hammaslankain. Ja mä ajattelin niin, että jos ensi viikolla tulisit tänne vastaanotolle, käytäisiin läpi sitä hampaiden lankausta ja samalla juteltaisiin sitä syömisistä ja juomisista. Sopisiko sulle sellainen? No, onhan se ihan viisasta, että niillä jutskilla saa reet pysähtyä ja hampaat kovettuun. Mä tulen ensi viikolla kattelee. Olisiko teillä sopivia aikaa vaikka enkun tai fyssan tunnille? Kyllä me varmaan sopiva aika löydetään. Mites, kävisikö sulle ensi tiistaina 10? Joo, se on ihan hyvä. No hyvä juttu, nähdään siitä. Olipa tullut reikiä? No minun hammasluoni ovat niin huonot, että oikein hammaslääkäritkin itkevät. No nyt on niin, että sinulle on tullut 12 paikkausta vaativaa reikää. Oi kauhia! Eihän minulla ole niin montaa hammastakaan. Oi kauhia! Tämähän tulee kalliiksikin. Terveyskeskuksessa maksaa yhden paikan tekeminen 40 €, niin karkea hinta-arvio on noin 480 € yhteensä. Miten minulle nyt niin hirveästi maksavia reikiä oikein tulee? No syötkö paljon sokeripitoisia välipaloja? Oi minä niin tykkään makiasta! Vielä illallakin pitää saada suut makiaksi! Jatkuva napostelu on hampaille vaarallista. Aterioiden välillä pitää olla 3-4 tuntia syömättä. Suosittelen, että aterioiden jälkeen otat 2 ksylitol-purkkatyynyä ja pureskelet niitä 5 minuuttia, niin happohyökkäys pysähtyy ja suussa olevien bakteerien määrä vähenee. Saahan sitä silläkin lailla suut makiaksi! Mutta kalliiksikin tämä tulee. No, sinun kannattaa varata myös suuhygienistiltä aika, niin saat paljon arvokasta tietoa hampaiden kotihoidosta. Seuraavaksi taidankin mennä ruokakauppaan ostamaan niitä ksylitol-purukumeja, jotta saan suut makiaksi. Ostakaa tekin. Muistatko, Hartikainen, kun oli puhe, että sinun täytyy käydä putsauttamassa hammaskivi vähintään kerran vuodessa? Niin, nonna, en olisi nytkään muistanut, mutta vaimo tilasi ajan, kun kuulemma henki haisee.
Saakos tämä Birman piikkiin? Riippuu firmasta. Nyt on hammaskiveä tullut tosi paljon ja siellä 2 hammasta jo vähän liikkuu. Nunna, mitäs se hammaskivi oikein on? No se on syljessä olevan kalkin kovettamaa bakteerimassaa, joka on siellä hampaan pinnalla. Ja jos sen annetaan siellä vaan olla, niin sen hampaan kiinnitys heikkenee ja hampaat rupeaa heilumaan. Siksi on tärkeää, että putsataan hammaskivi pois kerran tai 2 kertaa vuodessa. Sinä voisit nyt tilata ajan suuhygienistille ja häneltä saat myös hampaiden kotihoito-ohjeita. Nunna, niin se kai sitten on tehtävä. Minä tunnenkin yhden oikein sirpakan suuhygienisti Irman, sisar Hento Valkoinen, ja saa varmasti Birman piikkiin. Sehän on mukava. Hammaslääkärille voi tulla 2 vuoden kuluttua ja suuhygienisti Irmalla käy 2 kertaa vuodessa. Nunna, nyt se onkin jo kiire Harjakaisiin rakennustyömaalle. Varaan sen ajan, tai vaimo kyllä muistuttaa. Mutta morjens! Morjens! Hei, älä tuolla. Rupea niin helposti huimaamaan. Mä huipannut aamusta asti. Ja vielä pitäisi käydä konditoriossakin tilaamassa syntymäpäiväkakut. No mitä te täytätte? No vaatimattomat 95 tulee mittariin ensi pyhänä. No ei kyllä millään uskoisi, olette niin pirteä. Niinhän ne kaikki sanoo. Naapuri Peksi kuoli, oli vasta poikainen, 94 vuotta. No mitä teitä huolettaa suun ja hampaiden osalta? Ikänet on niin kippeät. Eikä noita irtohampaita voi pitää, kun pitäisi juhliakin. Ja enkä voi olla ilman niitä ihmisten ilmailla. No tuntuuko, että hammasproteesi ei sovi? Kyllä hampaat sopii, mutta ikänet on niin kippeät. Joo, kyllä minustakin teidän hammasproteesi on hyvin istuva. Mutta teillä on niin kuiva suu, että se aiheuttaa ikeniin poltetta ja kipua. Sylkirauhasten toimintaa pitäisi aktivoida imeskelemällä ksylitolpastille tai syömällä ksylitolpurukummia. Lisäksi pitäisi muistaa huudella vedellä suuta ja juoda paljon vettä. Apteekista saa paljon kuivan suun tuotteita ja erityisen hyvä olisi semmoinen kuivalle suulle tarkoitettu kosteuttava keeli. Ai! Minun tyttären tytär on farmaseutti. Kysy syntymäpäivänä tytöltä. Meillä on täällä tämmöisiä erilaisia ksylitol-näytteitä, niin mä annan teille tänne mukaan sinne käsilaukkuun. Joo. Sinne suurempaan sivutaskuun ja kaikkia makuja vähintään 2 kappaletta. Joo, no tässä on. Onko teillä vielä sitä erinomaista hammasta, mitä sain silloin viimeksi? Joo, meillä on tässä 1 näyte vielä jäljellä, niin laitetaan tämä sinne samaan taskuun. Joo, voi Niin, olkaa hyvä. kiitos. Se riittää minulla pitkään. Kun on pieni eläke, täytyy olla säästäväinen. No tulitteko te taksilla tänne? Tilataanko taksi? Ei, kun minä tulin mopoautolla. Se on sitten oiva vehje. Ostin sen Veksin perikunnalta edullisesti ja sinne mahtuu hyvin rollaattori. Missä on vessa?